Sitten katsotaan, ollaanko suonessa. Ei olla suonessa. Tässä on meidän videon sankari Pipsa. Pipsa on 10-vuotias ja Pipsalla on verenmyrkytys. Se ei ole kovin hyvä juttu. Yläkilpi on kaunis, normaali. Ja sitten, sori, mulla on vähän kylmät kädet. Alakilvessä näkyy punaista, joka on konnilla yleensä merkki verenmyrkytyksestä. Ja verenmyrkytys huomattiin kesken horroksen, eli sen takia terveystarkastuksia konnille tehdään horroksessa kerran viikossa, että huomataan, jos sieltä on jotain huonoa tulossa. Ja verenmyrkytys on semmoinen vakava tila, eli siitä pitää viedä konna eläinlääkäriin niin pian kuin suinkin mahdollista. Eli me huomattiin verenmyrkytys. Mun piti käydä ensin 5 minuuttia noitumassa mun miesystävälle, että et arvaa mitä kivaa löysin. Ja sitten soitettiinkin eläinlääkäriä ja kysyi, että milloin voi tulla. Ja mä sanoin, että 45 minuuttia. Että 50 minuuttia oli tää meidän vasteaika tässä toiminnassa. Ja saatiin kovat antibiootit ja nesteytys. Seuraavana aamuna Pipsa oksensi. Kilpikonnat ei yleensä ikinä oksenna ja se ei edes osannut oksentaa, joten se meinasi tukehtua. Pipsalla oli siis nälkä illalla, joten mä tarjosin sille pienen määrän juomista ja syömistä ja sitten aamulääkkeet ja yhteydessä sille tuli huono olo. En tiedä johtuuko siitä, että sillä oli tyhjä ja kaasua täynnä oleva maha vai siitä, että se sitten sai ne lääkkeet vai mikä homma. Mutta sitten kiiruhdettiin silleen niin kuin tunnin varoajalla taas eläinlääkäriin, että piti ensin pukea päälle ja hoitaa kyytiä ja muuta sellaista, kun kuitenkin puolen tunnin päässä eläinlääkäristä asutaan. Niin pakata lämmikkeet Pipsalle. Ja nyt meillä sitten onkin 2 viikon antibioottikuuria, nesteytys ja tukiruokaa ollut. Ja sitten meillä on kylvetys useampaan kertaan vuorokaudessa, kun konnat kun sairastuu, niin he on monesti tuossa lämpöhoidossa, niin sitten valmiiksi kuivalta konnalta viedään ne loputtiin nesteet pois, niin sitten ne pitää saada jotenkin takaisin ja tälleesti. Ja tää höpöttely on tässä nyt se juttu, että koska Pipsaa jänskättää nyt tää pistäminen tosi paljon ja se on selkeästi niin kuin hermostunut, että mitä tapahtuu, niin yritetään tehdä tästä tämmönen mukava tilanne, niin kun mä selitän tätä kuvitteelliselle yleisölle, niin mä en stressaannu. Ja kun mä pysyn rauhallisena, niin Pipsa pysyy rauhallisempana. Hän ei tule pysymään rauhallisena, mutta hän tulee pysymään rauhallisempana. Ja pitää saada vähän sylittelyaikaa muutakin kuin sitä niin kuin hoitamista. Koska Pipsa on erittäin sosiaalinen kaveri, niin hän selkeästi niin kuin tarvii sitä huomioon, mutta ei halua sitä multa muuten, koska hän on mulle hyvin vihainen siitä, että mä joudun häntä hoitamaan. Ja kun se assosioi tämän lääkkeen ottamisen nyt siihen, että hänelle tuli huono olo ja meinasi tukehtua ja piti oksentaa ja sitten hirveä lähtö taas eläinlääkäriin, kun silloin kun tiistaina lähettiin, niin hän oli vielä niin uninen, niin hän ei vielä silleen niinku hiffannut sitä hommaa, mutta sitten siinä vaiheessa mä olin jo niinku ihan varma, että tää on niinku kun me päästään perille, niin mä en enää pystynyt niinku pitää sitä coolia päällä. Mutta joo,
Ihan rauhassa, Pipsa. Kaikki on jo hyvin. Tää antibiootti pitäisi pistää tänne niskahartia-alueelle. Ja se tekee tästä niinku erittäin hankalan, että kun nesteytys voidaan laittaa joko sinne tai tänne takajalan juureen, niin se on tietysti Pipsalle pelottavampaa, kun tuodaan tommonen ruisku yhtäkkiä tohon naaman viereen. Niin kuin mulle toi ruisku olisi niin kuin tämän kokoinen, jos se tuotaisi suhteessa mun naaman viereen tällainen ruisku, niin kyllä sanoisin, että kavahtaisin kauemmas ja taistelisin vastaan itsekin. Joten mun pitää ymmärtää se, että Pipsakin taistelee vastaan. No edes mennyt kilpikonna oli vaan niin kiltti, että se oli silleen, jos minä kärsin tämän hetken, niin sitten tämä on ohi ja minä saan herkkoa, mutta ei. Pipsa tulee olemaan mulle seuraavat 40 vuotta varmaan ainakin vihainen tästä. Tai 70 vuotta, jos meillä henki pihisee sen verran kummallakin. Vai mitä, Pipsa? Mites olisi 70 vuoden yhteisely? Olisiko kiva? Niin sitten näette tukiruoka, nesteytys, kylvetys. Lisäksi on tietysti tämä perusruokinta ja terrarion puhtaana pito ja tällaiset. Ja sitten mä sain sellaisen vinkin, että kun Pipsalla on kaasua sen masussa tosi paljon, että voi tehdä tällaista tärinähoitoa. Ja tiedättekö, miten se tärinähoito tehdään? No, sehän tehdään niin, että sä voit ottaa joko sähköhammasharjan tai vibraattorin, näin sanoo eläinlääkärin ohjeet, ja pitää sitä sit siinä kiinni siinä eläimessä, mistä se tärisee. Mä olin silleen, että jaha, enpäs ollut tällaista ohjetta ennen kuullut. Ja sit semmoinen piste. Mut me ollaan menty näin. Ja kaasua on tullut ulos. Eli olemme onnistuneet tässä hommassa. Ja sitten kun saatiin sitä kaasua ulos, niin Pipsa rupesi myös syömään. Mutta se ei hyväksynyt tuota taputtelua noin päin, että sen pitää olla näin päin. Sitten hän siinä pystyy olemaan. Hän pääsisi tästä kyllä ylöskin päin, jos hän haluaisi. Niin tässä on. Niin me ollaan tehty sitten tällainen tarina. Mä mietin sitä, että jos mulla ei ole sähköhammasharjaa tai vibraattoria, kuvitelkaa tämä tilanne. Veera tulee kotiin monen tunnin, mitä me oltiin 8 tuntia ehkä sillä reissulla, 7 tuntia. Niin kuin matkoneen 7 tunnin eläinlääkärin reissulta kotiin ja on silleen, entäs jos mä en omista näitä? Ja sitten miettii, että no, käypä kysäsemässä naapurilta, että menisin naapurin ruvelta. Anteeksi, että olisiko sulla niinku sähköhammasharjaa tai vibraattoria lainata? Kun mun kilpikonna tarvitsisi sitä. Vois olla, että saisi aika pian jonkun häädön tai jotain. Niin. Ootko ärsyyntynyt? Joo. Kokeiltaisiko putsata se pistoalue? Tänään olikin tuo. Joo. Nyt sä annatkin mun tehdä tän hienosti. Johtuuko se siitä, että me kuvataan tätä? Olen kyllä kuvannut aiemminkin. Ja pistää. Sitten katsotaan, ollaanko suonessa. Ei olla suonessa. Siinä. Paras tähän mennessä. Oh yeah. Oh yeah. Mä oon nopee. Oh yeah. Sitten nesteytys. Saman puolen takajalkaa, niin pysyn perässä.
Konnat ei lähde kilvestää ulos. Jos et tiennyt, nyt tiedät. Oota hetki. Oota hetki. No niin. Ihan rauhassa. Joo, kohta pääset. Tämä vielä. Sitten pääset. Kiitos. Mä en saa tätä auki yhdellä kädellä ja unohdin löysätä sen etukäteen, mutta nyt sain perhosefekti. Joo, tätä ei voi tehdä. No niin. Ja sit hitaasti laitetaan tää neste sinne. Niin hitaasti. Lähettiin 16 millistä liikkeelle ja mulla oli siis se oli se, mistä lähettiin siellä tiistaina liikkeelle. Tänään on sunnuntai ja tässä olisi 5 vaan kun elää liikuta jalkaa, kun se sattuu. No niin, kiitos. Päästä vaan se jalka, niin saadaan neula pois. Sitten mä pidän hetken siitä, niin ei karkaa nesteitä. Niin. Älä anna pissin tulla, kun unohdin ottaa pyyhkeen. Toki jos pissit, niin se on hyvä. Se kertoo, että oot saanut tarpeeksi nestettä. Ei tule verta tai muutakaan. Ja sitten viimeinen kidutus. Alakilven puhdistus. Alakilven puhdistus. Betadinella, koska mä voin. Ja kilvessä on ollut pehmeyttä, niin Pipsa kiittää ja kumartaa. Ei minua, mutta teitä vois kiittääkin. Moi moi!